Mä oon Rimpelän Markku Hämeenlinnan kaupungista. Kun tämä Nummikeskuksen hanke lähti käyntiin, mä vastasin lasten ja nuorten palveluista ja myös näistä rakennushankkeista. Ja nykyään mä oon strategiajohtajana vastaan strategiatyöstä, elinvoimasta, kehittämishankkeista. Tämä Nummikeskus lähti siitä, että vanha Nummen koulu meni niin huonoon kuntoon, että tarvittiin uusi koulu. Ja samalla päätettiin, että tehdään tämmöinen keskus, missä on monta eri toimijaa matkassa mukana. Ja tämän keskuksen pääasiallinen toimija on perusopetus, eli koulu, mutta tämä toimii myös sitten tämän alueen niin kuin toiminnallisena keskuksena. Kuten esimerkiksi tuo piha, joka on varsin monipuolisesti rakennettu. Elinkaarihankkeella me haetaan niin kuin semmoista vakautta ja turvallisuutta siihen, että nämä tilat pysyy terveenä ja turvallisena. Koska siinä elinkaarirahoitusmallissahan meillä on 20 vuoden sopimus ja siinä on sitten optio päälle. Mutta sopimuskauden jälkeen tämä rakennuksen tulee olla tietyllä tasolla niin kuin laadulta ja kunnoltaan. Yhteistyö Caverionin kanssa käynnistyi siinä kohtaa, kun he voittivat tämän yhdessä YIT:n kanssa tämän kilpailutuksen. Ja se yhteistyö perustuu tähän tämän Nummikeskuksen rakentamiseen ja ylläpitoon. Kyllä meillä tämmöinen niin kuin avoin toimintamalli myös sitten tämän portaalin kautta, niin kyllä se oli yksi semmoinen houkutteleva ajatus, että se on hyvä, että kun sitä meille siinä hankintavaiheessa esiteltiin. Koettiin kyllä todella hyväksi, että se on erittäin sujuva tapa hoitaa asioita käyttäjän ja sitten tuottajan välillä. Mä voisin suositella Caverionia joustavan toimintamallin, asiakkaiden kuulemisen ja luvattujen asioiden toteuttamisen vuoksi.